Onko olemassa väriä, jota ei voi nähdä? Mietitään. Väri liittyy jotenkin valoon, koska jos valot ottaa pois, niin väritkin katoaa. Pitäisi ymmärtää valoa, että voisi ymmärtää värejä. Ja semmosia luonnonilmiöitä, niin kuin vaikka valo, tutkitaan fysiikassa. Ja nyt lähdetään valon alkulähteelle. Ootko ikinä miettinyt, miten valo syntyy? Kaikkein helpoin tapa tehdä valoa on lämmön avulla. Jo joskus kivikaudella ihmiset tiesivät, että valoa voi tehdä tulen avulla. Sitten joskus parisataa vuotta sitten keksittiin myöskin lämpöön perustuva hehkulamppu. Idea on siis se, että kuumat asiat loistaa valoa. Mutta miksi? Jotta ymmärrettäisiin se, pitää tietää pari juttua atomeista. Täällä lampun sisällä sen valon tuottaa tää kuuma hehkulanka. Ja kuten kaikki maailman asiat, myös tää lampun hehkulanka koostuu pienen pienistä atomeista. Ja atomeista on hyvä muistaa, että ne koostuu tällaisista eri osista. Jotkut osat on sähköisiä, eli ne on plus- tai miinusmerkkisiä. Atomit usein piirretään tällaisina palloina. Mutta oikeasti atomit on paljon monimutkaisempia ja yksi jänne juttu on se, että ne ei ole vaan paikallaan. Atomit aina vähän liikkuu ees taas. Tätä kutsutaan lämpöliikkeeksi. Nimittäin oikeasti lämpö tarkoittaa sitä, miten nopeasti atomit liikkuu. Aine on kylmää, jos sen atomit liikkuu hitaasti, ja kuumaa, jos ne liikkuu nopeasti. Ja tällainen liike synnyttää aaltoja. Mieti vaikka tätä palloa, joka liikkuu veden pinnalla. Sen liike tekee veteen aaltoja. Ja samalla tavalla atomien liikekin tekee aaltoja. Ne ei ole vain mitään aaltoja vedessä tai ilmassa, vaan ne on sähkömagneettisia aaltoja. Sähkömagneettisia aaltoja syntyy atomien liikkeessä, koska atomissa on näitä plus- ja miinusvarauksia. Näistä aalloista tulee erilaisia riippuen siitä, miten nopeasti ne atomit liikkuu. Kylmä aine tekee tällaisia pitkiä aaltoja, kuuma aine tekee tiuhaan tahtiin lyhyitä aaltoja. Ja eri pituiset aallot näkyy ihmisen silmälle eri väreinä. Okei, yksi tapa tehdä valoa on siis atomien liikkeen, eli lämmön avulla. Mutta mikä oli se juttu sitten niistä väreistä, mitä ei voi nähdä? No, tässä on kuva kaikista väreistä, jotka voi nähdä. Ja kaikki näistä väreistä syntyy eri lämpötilassa. Kaikkein helpointa on tehdä punaista väriä. Punainen valo syntyy 700 asteen lämpötilassa. Oot varmaan joskus nähnytkin, kun aine on niin kuuma, että se oikein hohkaa punaisena. Tässä vaikka tää seppä takoo terästä. Ja teräs on tässä 1000 asteista, joten se loistaa punaista ja myös keltaista valoa. Jotta aine säteilisi ihan kaikkia näitä värejä, niin se lämpötilan pitää olla vähintään 4000 astetta. Mutta onko olemassa mitään väriä, joka syntyy 500 asteessa? Tai säteilikö kappale ollenkaan, jos se lämpötila on vain 200 astetta, tuolla niinku ton punaisen alapuolella? Tai säteilikö kappale ollenkaan, jos sen lämpötila on 37 astetta? Kokeillaan ottaa laite, joka havaitsee ja mittaa aineesta tulevia sähkömagneettisia aaltoja, ja katsotaan, miltä maailma silloin näyttää. Niin se tosiaan on. Ihminenkin säteilee. Koska mä oon seinää lämpimämpi, musta tulee erilaisia aaltoja kuin seinästä. Kamera huomaa tämän ja piirtää meidät sitten eri värisinä. Koska tää säteily tulisi tässä kuvassa tonne punaisen alapuolelle, sitä kutsutaan infrapunasäteilyksi. Infrapuna tarkoittaa punaisen alla olevaa. Ja infrapuna säteilee ihan kaikki asiat maailmankaikkeudessa, koska kylmässäkin esineessä aina ees hitusen verran lämpöä. Infrapuna ei ole ihmiselle mitenkään vaarallista. Meitäkin säteilään sitä koko ajan. Sen sijaan infrapunan vastakohta on ultravioletti, eli violetin yläpuolella oleva. Vaikkapa aurinko on niin kuuma, että se säteilee myös ultraviolettia. Tää laite tässä on lämpökamera.
Se mittaa, minkä verran infrapunasäteilyä mistäkin asiasta tulee, joten sillä voi paitsi katsoa tuonne infrapunasäteilyn näkymättömään maailmaan, sillä voi myös yrittää arvioida vaikka kaukanakin olevan asian lämpötilaa. No niin, nyt on opittu se, että koska atomit liikkuu aina, niin kaikki aine säteilee silloinkin, kun sitä ei näe. Vaikkapa ihmisen käsi säteilee koko ajan. Sillä tavalla lämpöenergia myös pääsee kädestä karkuun. Vaatteet voi pysäyttää tämän säteilyn, jolloin lämpö ei pääsekään karkaamaan. Vielä yksi juttu, jota kannattaa miettiä. Maapallo säteilee myös. Jos maapalloa katsoo lämpökameralla, niin se näyttää tällaiselta. Maapallon lämpö karkaa koko ajan avaruuden kylmyyteen infrapunasäteilynä. Mutta se ei haittaa, koska auringonvalo tuo meille uutta energiaa tilalle. Mutta entä jos ihminen estäisi sitä maapallon infrapunasäteilyä karkaamasta? Vähän niin kuin laittaisi vaatteen maapallon ympärille. Mitä silloin tapahtuisi ja onko sellainen edes mahdollista? Näitä kysymyksiä voitte tulla tutkimaan Helsingin yliopiston F2K-laboratorioon. Meillä on lämpökameroita ja muuta jännää, millä voidaan tutkia niin ihmiskehon lämpösäteilyä, kuin myös sitä, miten koko maapallon lämpötilaa voisi muuttaa. Jos ette pääse tulemaan labraan, niin voitte katsoa tämän videon kakkososan. Antoisia hetkiä fysiikan parissa.